No niin, morjesta. Se olisi SMJM 0072 ja tänään kuvaillaan vlogi tosiaankin 62 tilaa ja mitä vittua. Kiitos ihan helvetisti siitä. Mä ajattelin tehdä tänään varmaan se haastevideo tai sit kun mä kerkeen ja tälleen. Mä en tiedä, mä ehkä teen jonkun, tai päätä. Niin mä en tiedä, mä en oo päättänyt vielä mitään. Ja kato just tässä Walking Deadia. Niin, ja pääsin just koulusta vähän aika sitten ja mä upin heti tää video kun tää tulee. Mä oon saanut kuvattua tän. Ja jos laitetaan toi kamera tuohon. Niin, ja ihanasti pyyheliina tuolla. Tuolla. Joo, elikkä mä upin tän videon heti kun tää valmis. Ja en mä tiedä, koulu on mennyt ihan hyvin. Kai. Ja niin. En mä tiedä mitä muut tässä olisi, mut jos joku haluu siis tulla tekemään munkaan videoita, ilmoittaa tuohon alas. Mä otan varmaan pelivideoihin jonkun mukaan ja tälleen. Mut ilmoitelkaa alas ja niin. Joo. Ei mulla tässä muuta. Nähdään ensi videossa ja tykätkää. Jos tykkäsitte ja laittakaa peukku alas, jos olette tykännyt ja vittu tässä on paskaa. Niin ja ottakaa. Niin. Laittakaa peukku alas, jos olette tykännyt ja kommentoikaa, tilatkaa ja tosiaankin kiitos sille 62 vittu tää tämmöstä poikkimista. Niin 62 tilaajalle. Ja se spessuvideo on tulossa. Ja nähdään ensi videossa. Se olis moi!